tilanne Valko-Venäjän ja Puolan rajalla jatkuu. Nyt useampi oikeustieteilijä, Helsingin Sanomissa ainakin 4 tohtoria, on sanonut, että mikäli väliaikaisesti poikkeuksellisesti keskeytettäisiin turvapaikan haun mahdollisuus, niin se olisi vastoin kansainvälistä oikeutta, Geneven pakolaissopimusta, Euroopan ihmisoikeussopimusta ja niin edelleen. Onko todella näin? Ensinnäkin, ovatko nämä ihmiset siellä Valko-Venäjän ja Puolan välisellä rajalla, ovatko he turvapaikanhakijoita? Ainakaan mistään siitä, mitä he kertovat ja media kertoo, heidän motiiveistaan, heidän tilanteistaan siellä Kurdistanissa, ei voisi päätellä, että heitä vainotaan, he hakevat sen takia kansainvälistä suojelua. Toiseksi, mitä meidän pitää ajatella siitä, että he ovat tämmöisen häikäilemättömän Valko-Venäjän masinoiman manööverin uhreja? Ovatko he pakolaissopimusten tarkoittamia turvapaikanhakijoita? Ja kolmanneksi, onko niin todellakin kansainvälisen oikeuden mukaan, että jos Valko-Venäjä marssittaisi rajalle, Puolan vastaiselle rajalle, vaikka 30 000 Venäjän armeijan sotilasta ilman kivärejä siviiliasuissa, ja nämä sotilaat huutaisivat kovaan ääneen rajalla, että asylum, asylum, niin heidätkin pitää päästää rajan yli hakemaan turvapaikkaa. Onko todella näin? Onko kansainvälinen oikeus todellakin sokea niille todellisille tekijöille ja olosuhteille, missä tuolla nyt toimitaan? Itse en usko, että on sokea. Päinvastoin, itse uskon, että kun aikanaan Euroopan ihmisoikeussopimus tulee arvioitavaksi Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa, niin myös näille mainitsemilleni näkökohdille annetaan painoa ja arvoa, kun tulkitaan, mitä kansainvälinen oikeus vaatii tässä tilanteessa. Suomessa oppositio on vaatinut välikysymyksessä, että Suomi saattaa lainsäädännön tältä osin ajan tasalle. No tällainenkin ajantasaistaminen on tietysti muka vastoin kansainvälistä oikeutta. Selvitetään asia, säädetään laki ajan tasalle. Me olemme tehneet välikysymyksen sen takia, että hallitus on täysin sekaisin tässä asiassa, eikä tunnu näkevän ainakaan mitään pikaista tarvetta aloittaa lainvalmistelu tässä suhteessa. Nyt sitten sanotaan, kuten ystäväni Rosa Meriläinen Maikkarin Pöllöraadissa, että miten kokoomus nyt sitten perussuomalaisten kanssa. Tämä välikysymys ei ole perussuomalaisten välikysymys, se on oppositiopuolueiden yhteinen välikysymys, jossa kannustetaan hallitusta toimiin tässä tärkeässä asiassa. Kun meidän puheenjohtaja, ryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen nosti esille sen, että pitäisikö meidän harkita Suomen ja Venäjän rajalle tiettyihin kohtiin joitakin rajaesteitä, niin sehän sai ihmiset hyppimään seinille. Ilmeisesti tämmöiselle totuuden puhujalle, vaikeiden kysymysten esiinnostajalle ei ole yösiä. Ei Mykkänen eikä kukaan muukaan tietystikään vaadi jotain 1000 kilometrin muuria, ei tietystikään, vaan keskustelua siitä, onko meillä sellaisia kohtia Suomen ja Venäjän välisellä rajalla, rajaylityspaikkojen lähellä, ulkopuolella, jossa tällaiset rajaesteet olisivat tarpeen. Keskustellaan siitä kiihkottomasti ja asiallisesti. Sanon tästä asiasta vielä lopuksi, että on sanottu, että nämä asiat pitää hoitaa diplomatialla eikä estämällä turvapaikanhakua, puhumattakaan rakentamalla piikkilankaa, kuten tällä hetkellä Valko-Venäjän vastaiselle rajalle. Totta kai diplomatialla ensisijaisesti. Mutta mitä Euroopan unionin pitäisi nyt Lukasenkon suhteen tehdä? Heittäytyä rähmälleen, tunnustaa, että hänen järjestämät vaalit oli ihan rehelliset, hän on täysin legitiimi presidentti, ei Valko-Venäjällä sorreta ihmisiä eikä vainota toisajattelija. Pitäisikö meidän näitä nyt sitten tehdä, jotta diplomatialla voitaisiin tämä tilanne ratkaista? Lopuksi aivan jotain muuta. Uusimmassa puolueiden mielikuvaa mittaavassa tutkimuksessa kokoomuksen mielikuva oli hyvä, itse asiassa puolueesta paras. Itse uskon, että se perustuu siihen, että edustamme vastuullista talousajattelua. Raha ei kasva puussa, pitää asettaa asiat tärkeysjärjestykseen, pitää ajatella sitä, mikä on vastuullista myös vähänkin pidemmällä aikavälillä. IMF teki tutkimuksen Suomen tilanteesta ja antoi korona-ajan taloudenhoidolle hyvän arvosanan. Miksi ei antaisi? Mutta tähän IMF:n tutkimukseen liittyen valtiovarainministeri Annika Saarikko sanoi tänään seuraavaa. Sitaatti.
Suomen tulee päästä kestävään, pitkäjänteiseen, vahvaan kasvuun sekä samalla priorisoida menoja ja noudattaa kehyksiä. Voi voi, kun toi keskusta olisi hallituksessa. Nimittäin Saarikosta tulisi erinomainen valtiovarainministeri. Moi.